Vänrikki, toimintaa, toimintaa. Nämä pian paikalle saapuvat käsikranaatit ovat aitoa tavaraa, joten en voi käytännössä näyttää niiden toimintaa. Mutta nokkela Suomen sotapoika pystyy tositilanteessa virittämään kaksikin granaattia samanaikaisesti. Asettamalla sokat esimerkiksi suuhunsa. Näin. Mitä? Helvetti! Herra kapteeni, nyt tuntuu katastrofin olevan aika lähellä. Kyllä. Se jyrähti. Autosivulta. Toivottavasti on edes muutama osamaksu verran maksamatta. Se olisi kaikki nyt kotiin päin. Pölykapseli.